Topias Palmi, Korsikan vuoden pelaaja tälle päättyneen kaudelle. Mitäs toi tunnustus ja palkinto sulle itselle merkitsee näin kauden päättyäksi? No, siis ei voi paljon muuta sanoa kuin, että totta kai toi kivalta tuntuu ja todistus siitä, että on jotain tehnyt tässä vuosien varrella oikein, että ei ole kaikki tunnit, mitä tähän on laittanut, niin mennyt ihan täysin hukkaan, että totta kai ihan mahtavalta tuntuu. Ja minkälainen kausi sulle itsellesi toi mennyt kausi oli Katajan paidassa? No henkkoht, ihan niin kuin hyvä. Totta kai voisi parantaa, että en heittänyt kaikkia heittoja 100% sisään, niin siinä on kehitettävää totta kai, mutta niin kuin, hieno kausi joukkueen osalta. Ei päästy sinne, mikä oli tavoitteet, mutta kyllä me kauden jälkeen äijien kanssa oltiin sitä mieltä, että kuitenkin oli ihan, voidaan olla ihan niin kuin loppujen lopuksi sitten tyytyväisiä kokonaisuuteen, vaikkei se itse lopputulos nyt sitten ollutkaan sitä, mitä me haluttiin. Entä Korisliiga kokonaisuutena? Miten sä näit, tietysti te oot pelannut muutaman kauden, miten sä näit viime kauden Korisliigan, minkälainen meidän liiga oli viime kaudella? No siis tasainen liiga, että toi kertoo aika paljon toi Kouvojenkin suoritus, että kuudennelta sieltä kuitenkin finaaleihin ja siinä oli kuitenkin aika monta seuraa välissä, jotka olisi niin kuin, ne kanssa niin kuin voinut mahdollisesti päästä, mutta se kertoo aika paljon siitä, että kun playoffit alkoi, niin ihan jokaisella joukkueella oli kyllä mahdollisuudet mennä pitkälle siitä. Ja mitäs Topias Palmin kesä? Kesälomaa vai miten sä vietteet nämä seuraat pari kuukautta ennen kuin palaat taas sitten Katajan priisissä? Niin... No, kun onneksi valitettavasti kun tiputtiin niin aikaisin, niin tässä on kesälomat jo ehditty viettään, että kyllä tässä jo treenaillaan ja vähän pistetään paikkoja kuntoon, mitkä tässä nyt on. Tässä on nyt niin kuin reistailu sitten, niin ei sitten tulevaisuudessa haittaa, mutta tosiaan niin kohti maajoukkue kesää tässä mennään, että meillä tulee intensiivinen ohjelma oleen siinä, että pitää taas laittaa itseensä kyllä kuntoon ja olla parempi. Ja mitäs vielä haluat sanoa korisliigafaneille ja naisten korisliigafaneille näin, kun ne lähtee kesää viettämään mökeille ja minne ikinä menevätkään? Älkää unohtako korisliigaa, miesten korisliigaa eikä naisten korisliigaa, että se tulee taas. Kaudet alkaa taas sitten, onko lokakuussa vai milloin se on. Ja jos koripalloa tulee ikävä, niin maaotteluitahan tänä kesänä on aika reilusti tarjolla. Että sitten huipontuu sinne elokuuhun kuitenkin, mutta muitakin pelejä on. Ja Delfiin turnaus totta kai.